Tullakseen Owen johtajaksi, Sniper on huijannut Benin ja Mossin taistelun. Moss laittaa liikkeelle kiviä ja Ben jää yhden alle. Samaan aikaan Hyöne ja Sniper ahdistavat Smithin jokeen, mutta Gin onnistui onneksi saamaan itsensä ja Smithin kuivalle maalle. Gin juoksi minkä jaloistaan pääsi kertoakseen Benille ja Mossille Sniperin suunnitelmista. Niin ja koirat, musta varjo Iigan yllä. Veli! Veli! Lopettakaa, tämä on ansa. Pikku pirulainen. Odota, Moss. Jaguar on elossa. Emme me Jaguarin kimppuun hyökänneet. Onko se totta? Ben, missä sinä olet? Sniper se Jaguarin kimppuun hyökkäsi. Minäkin näimme kaiken. Mitä te sanoitte? Ben, missä sinä olet? Gin. Ben on. Mitä on tapahtunut? Ben. Kloss. Gin, Ben on jalkoisi juuressa. Ben. Ben. Mitä on tapahtunut? Ben. Kuka tämän teki? Poika, sanoitkin, että Jaguar on elossa. Koira, etsimme Jaguarin. Sotia ehdimme myöhemminkin. Olitko se sinä? Sinäkö tapoit Benin? Häivy tieltäni, muuten sinusta tulee yhtä ohut kuin Benistä. Mikä pentu? Miksi Ben, sinä paskiainen? Uskomatonta! Älkää tulko, minä hoidan tämän. Moss, taistele minua vastaan. Hän on vain pentu. Vain pentu, mutta niin rohkea. Poika, väitätkö, että hänen henkensä on sinun henkesi arvoinen? Sitä sinä et koskaan saa tietää. Minä tapaan sinut! Ben. Nulikka! Katsokaa, hän haavoitti Mossia. Poika, tuota sinä saat katua helvetissä. Sumuvuorten Moss ei ole koskaan antanut kenenkään häntä haavoittuneen elää. Juokse, Gin!